Mä en tiedä, mikä on mangeli. No kyllä me periaatteessa, emme kyllä ikinä semmoista käyttänyt, mutta eikö sinne vaan tungeta ne lakana tästä, että pitäisi tulla jotenkin sileempinä ja pehmeämpinä ulos sieltä. Elikkä onko se vähän niinku silitysrauta? No ei. No periaatteessa. Emme kyllä tiedä. No sehän selvii kokkelemalla. Tää tässä on mangeli ja tällä sitten näitä vaatekappaleita esimerkiksi tai tämmöisiä lakanoita silitellään. Elikkä työnnet tässä nyt tuonne. Niin voi sanoa, jos sorvet. Joo, sano vaan. Tähän toimii. Tää on kyllä aika tylsää. Niin on. Entäs kokeilla he, mitä se tekee vaikka sämpylälle? Mennäänkö sinne? Mennään, oota. Että tulee semmoista mössöä ulos. Olisiko mä sitten kokeilla ihan oikeeta pizzaa, että olisiko tää vielä liitteemmäksi tai tulisiko se sitten niinku... Perhepizzaksi. Oo, tähän lähtee heti. Mitä? Ilmat tulla, se räjähtää kohta. Tää voisi olla vaikka paketin aukasia. Annasko me kokeilen tätä kuplamuovia, että vei vaan passia. Eihän tää vielä melkein paukkunut yhtä, otapa lisää ja laita sitten. Vähän niinku kivaa pauke. Onko ne kaikkea sinun paukkunut täältä? Vai juu, lopeta minun sormen! Hei! Minä säikein! Kuinka monta kertaa minä sulle sanoin, että varo niitä sormista? Au, mun sormen! On ne minulla. Mutta kyllä ne varmaan aika liiskaksi menisi, jos ne sinne jäisi. Mene sinne. Saiskohan muuten tämmösen taikinan? Tää ei oma jo toimi oikein. Jotenkin nyt alkoi epäilyttää, että mä saatan niinku... Pulla pitkä. Entäs tämmönen kova päällysteinen kartta? Tää mennään. En tiedä, voihan se ehkä tosta niinku kuoria se karki vielä, mutta... Nyt räjäytetään tää loppujauho. Ei kyllä räjähtänyt, mutta kivasti pöllähteli. Kun näitähän pitää puristella ennen kuin laittaa korvaa, niin onnistuskaan tää helpommin mangelilla. Ei ilmeisesti tuu mitään hyvää. Noniin. Ai, kokeillaanko laittaa korvaa? Joo. Niin. Ei. Entäs joku hammastahna? Ai vitsi, tuo korkki jäi. Ups. Katoppa, se kyllä meni aika tyhjäksi. Ei tänne jäänyt siis yhtään mitään. Kyllä tällä mangelilla ainakin saa noin kaikki viimeisimmät rippeet näistä purkeista pois. Kokeillassahanko me enää loputkin jogurtin jämät täältä ulos, kun tänne aina jää jotakin. Ja nyt tulee. No katoppa. Ja samallahan tää taittelee tän kartongin. Niinpä. Aika kätevästi tuo jogurtti tuli ulos ja tämä on tämä paketti meni tälleen litteeksi, niin saa taas säilytystilaa. Mutta voisikohan tätä käyttää myös jätteen puristamiseen? Ei tää kyllä mene. Entäs kokeillaan tölkkiä? Ei tästä mankelista oikein tai olla pullojen tai tölkkien litistäjäksi. No entäs tämmönen pahvikartonki? Tää on kyllä liian leveä. No ei tää oo. Nyt vedä tai paina. Tulee aika hyvä hapatreeni samalla. Loppu suora. Hyvä. Yes. Et tää ehkä olisi ilman mankelia saanut tämmöiseksi vai oisko? No ei varmaan. Mm. Nyt tehdään kuule frisbee. Miu hatuusta. Ja ei vielä mitään uudestaan takaisin. Täältä se lentää. Kokeillaan. Aika hyvin. Tää lämpi ihan sikke hyvin. Kyllä nää oikeet frisbit on kuitenkin ehkä parempia kuin tommoset hatut. Pysykkö, että hatut hattuina. Oltaiskohan me ihan kauhean pahoja, jos me laitettais tämmönen ankka tuonne mankeliin. Läpi vaan. Mennään. Hyvästi ankka. Se on tosi vihaisen näköinen nyt. Kato, sen perä tulee ulos. Kyllä me se siltä läpi saadaan, hei nyt. Tuossa. Summeriankka ei noin vaan tapeta. Ehkä se jopa tykkäs siitä, vaikka se alussa vähän hangotteli vastaan, mutta ehkä se oli kivaa käydä semmosessa hoidossa vähän niinku lits ja sitten taas pakaisi. Minun mielestä ehkä parhaiten tonne meni tämmöset kartonkiitut ja semmoista, joissa oli vähän paperi, että se ei ollut niin liukas, niin helpommin otti tonne sisälle ne. Niinpä kun kaikki semmoset paksut jutut, niin ne ei oikein mennyt, että sitten toi mankeli vähän jumittu. Jos ei nyt muuta, niin ainakin sotku saa aikaiseksi. No sitä ainakin. Kuka on siivoo? Annetaan Johanneksen siivota.